Se on taas uusi päivä ja auringon nousu. Lähtää käymään tuolla, mikä tää nyt on. En muista. Tässä vaiheessa olisi tulla alaspäin. Ja bussi pysäkillekin parkkinga-alueelle pääsee aasinurikista. Alas. Mikä tää nyt oli tää paikka? Tää on Lindoksen mikä tää nyt oli taas toi? Akropoli. Mä nyt jää Akropoli katsomatta. En mä kiinnosta katsoa tää kiveraalia. Meidän opas on sekopää. Näkyykö sä, kun sä jäädään? Kyllä tuolla tuo biitsi tosiaan. No ei oo kauhean iso. Tää on muuta surkeat suunnat. Joo, katto on täynnä tommoista. Mitä toi? Onko jotain viikuna? Se on viiniä. Viiniä? Mm-hmm. Brenkkua. Katto täynnä brenkkua. Hei, hei. Joo. Mutta on kyllä huvittava tää. Siis oikeesti, sä arvottais sulla niinku ahdista niinku Suomessa, kun näyttäpä se karjo. Mä olisin väilannut kaikki karjo. Mutta siis tällähän oli semmoinen, että tällähän ei ollut copyrightia silloin aikanaan. Nykyäänhän se tietysti varmaan joo, mutta paljonko täällä maksaa vyöt? Kato, täällä on sit taas tämmönen niinku... Tuolla on ollut kunkuidea. Hei, täällä on kympi jo vielä. Tää on Hello Kitty-sukka, josta on tehty kukkaro. Joo. Niin onkin. Tämmöistä täällä enimmäkseen tosiaan on. Aito lainepaineen kepa. Siinä on nyt sieniä. Sielläkin on aapeja. Täällä on katso. Fifty-fifty kusemus. Aito kreikkalaista Budweiseria ja importteri. Se on tuottanut. Kannan
Kallisten puorten takana on Arkankeloskylä. Sieltä ajoimme ohi. On aika pilvissä. Tuntui siltä, että sate on tulossa. Katsotaan, mikä se tilanne olisi. Ja tuli sanotani puheeseen kysyttäväksi. Joku kysyi, missä loppujen lopuksi Akropolis on? Onko se täällä liitoksessa? Onko se Roodos kaupungissa, minne me ajamme? Onko se Bergamos, Knidos, Alikantos kaupungissa tai ehkä Ateenassa? Ja kannatte sanoa, että jokaisessa antikin ajan kreikalaisessa kaupungissa. Nypälet ovat aika pieniä, näettekö? Sen kokoisia ovat. Kesän loppupuolella ovat aika suuria ja hyvämakuisia. Sua köynöksestä niitä voi leikata ja syödä. Ja makava kissa. Kreikäläinen kissa ymmärtää päässä. Kuten nyt, Mikael! Kukaan vielä tulee vähän kauempana. Tänne. Siitä. Bongi
lahjaksi. 25 euroa. Taitaa jäädä tekemään. Kiva vielä tullen ohi joku bonkki. Put it in your pipe and smoke it. Mitäs täällä on muuta? Kaikki maailman saissa. Kattokaa suomalaisia urpoja. Vävypoika niminen liike. Hieno. Ja aseman kaarin kautta pääsemme pikkuhiljaa muun sisäpuolelle päin, eli kaupunkiin. Ja pikkuhiljaa Mantrakin satamassa kolossi seisoi. Mitä silmämme näkee, tässä päin kaupunki on tullut tänne vasta viime vuosina, tai etteikö edellisen vuosina ensimmäisellä puoliskolla italialaisen aikana oikealle. Katsokaa hetkeksi. Vasemmalla on taksiasema, sen takana kaartista pääsee valliautoon. Puiden takana melkein piilossa suurmestarin palatsi. Kaupatori vasemmalla puolella. Tiedä, ennen vanha täällä on liha kalatori, se on muuttunut niin kuin kauppakeskus. Mitäs täällä tapahtuu?